Morjesta vaan. Nyt ruvetaan tekstaan ne vetovarret. Palametallissa leikkuutin laaserilla ne aihiot siihen. Ruvetaan hitsaa päät kiinni ja sitten tehdään ne sivurajoittajat. Ja samalla leikkuutin ne sivurajoittajan korvakot. Katsotaan minkälaisia niistä tuli. Ja käydään sitten tuon levyhallireissun jälkeen, kun tuolta haijaan ne leikkeen, niin tuolla toisessa hallissa, eli siellä rautavarastossa, sinne haijaan ne sivurajoittaja ja värkit sitten sieltä. Ja penkastaa vähän pätkätavarahyllyä, jos sitä löytyy tarve rauttaa kotiin. Niin sama aina ottaa sitä kyytiä, mutta haijaa ne leikkeet ensin. Siinä on kaasupatterit tuohon laserkoneeseen. Ja tuossa on se lasermylly. Sitä on useammankin kerran jo vissiin katseltu. Ei siinä sen ihmeempiä. Se on ihan kookas vekoti. Ei mitään, katsotaanko ne mun leikkeet tuolla hyllyssä. Eli täällä. Tänne tulee asiakkaiden leikkeet. Missä on meikäläisen vetovarret? Tuolla alhaalla. Nuo on sen näköisiä. Joo. Nämä on ne. Melko siisti jälki tulee 15 millin levyyn, kun menee lasersäde läpi. Soikin, jottei noista reihän. Nämä on niitä sivurajoittajan korvako alalappuja. Nämä olisi välttänyt 10 millin levystäkin, mutta otin 15, koska nuo vetovarret tuli 15 levystä, niin samalla aloituskustannuksella menee nuo sivurajoittajien korvakotkin. Nämä on tosiaan tämmöiset kaarevat nyt nämä vetovarret. Muutamia reikiä tuonne ja sivurajoittajan reikä otin summassa tuonne kauemmassa. Ja tuosta lähtee se nostovarsi, eli otin tänne ulkopuolelle se sivurajoittajan rei. Tuommoiset korvakot tulee sitten sinne sivurajoittajille. Hyvä, otetaanpa ne siitä. Tää on nyt se rautavarasto ja täältä pätkitään nyt sivurajoittajan putket. Ja tuossa on nyt semmonen pätkärautahylly, eli kun niillä jäpi näitä häntiä tänne, ne nakkelee tähän hyllyyn ja tästä saa itse penkkoon näitä pätkiä ja ne myydään sitten kohtuuhalavalla kilohinnalla. No tästä löytyy monasti yhtä sun toista. Tekee jotakin vaikka rautapukkia itselle, niin siellä on sopivaa palakkia, paksua neliöputkea. Tuolla on muuten aika paljon vejettyä akselia tuo. Tuommoisia kannattaa ottaa tappiaihioksi kotiin kun sorvailla. Ja tuolla ylempänä on sitten vähän pitempiä ja tuolla on alumiinia ja rosteri. Kierretankkokin näyttää olevan. Hei, tuossa on 10 millin tanko. Tai 12 millin tanko. Tuommoisen voisi ottaa tuosta. Tuolla on lattarautaa tarvitteisiin. Sieltä pitää nyt minun vähän penkasta matkaa vähän rautoja. Se pätkittäänpä ne sivurajoittaja putket. 40-44 ja 30-33. Eikö ne mene sisäkkään kesken? Pitäis mennä. Menee jo. Ja siihen ei varmaan 30-33, tuohon ei paksumpaa eikä ja olla. Ei. Otetaan noita. 1,2 molempia. Niin. Ota se koko tanko, ei jääpi tarverauvaksi sitten. Joo. On se 2 metriä. No niin, otetaan se kokonaan sitten. Tästä 1,3. Ja siinä on sitä 3. Sitä joutaa vähän leikkomaan sitten, kun on noin pitkä. Paas sitäkin se 1,5 metriä, niin jääpi vähän törsäysvaroilla.
Aina tulee otettua vähän yli näitä rautoja, mutta niitä tarttuu. Mulla muuttuu suunnitelma päässä aina koko ajan, kun kädi piirtää tuolla. Onpa tuota Ei saa, no näin ohu. tuo on 4. On kyllä 5. Joo. Ootko tuo? Olisiko tuo parempi semmonen korvakko? Oo, aika vähän jämää. Onhan se jämäkään. Entä 6? Itse kun ei taas osaa päättää, mistä se pitäisi tehdä se sivurajoittaja. Entä tämä? Tämä oli 8 kertaa 40. tuo ainakin kesti, mutta mä otin sen jos yhden pätkän jätän tuolta pois ja ottaisin tämän tilan. Joo. Niin, Olisiko se parempi? Niin, se 40 olisi vähän parempi. Joo. Otetaan se. Tarviiko muuta? En mitä tarvitaanko muuta, ei varmaan. Tulee uudestaan, jos meni perseelle. Ne. Se sen kuumempi on. Ai ja uudestaan. Otetaan ne. Ja nyt meillä on rauvat ja lähdetään niistä sorvailemaan. Sorvailemaan ne vehkeet sinne. Oliko sulla jotain levyäkin? Joo, mulla on taskussa se SO siitä levystä. Joo. Joo. Laitako keleen mukaan? Laita keleen. Ota tuo pikkutanko siihen matkaan. Joo. Punnitaan nuo ja sitten me mennään. Tuolla niillä on sitten hitsaamo. Hitsaavat ihan mitä kukin tilla. Terästä, alumiinia, rosteria, ihan mitä vaan. Täällä on tosiaan siis putket, lattarauvat, palakit, kaikki mahdolliset. Niin sanottu tankorauta on täällä hyllyssä ja varastossa. Täältä saapi ottaa sentin tarkkuudella, katkaisuttaa mitä ikinä tarvitsee. Tuo pätkärautahylly on hyvä, sitä kannattaa käydä penkoon ihan jo huvikseenkin. Joskus saattaa löytyä hyvinkin paljon käyttökelpoista. Siinä on siis, sanotaan puolesta metristä aina tonne 1,5 metriä on pätkiä. Jes, nyt meillä on rauta. Laaserilla leikattu nämä jeeppit. Noitakin saa täältä ostaa, tai jeeppejä. Veto varret, kävin tuossa pihalla vähän rälläkällä vettä viistettä noihin päihin, niin ruvetaan hitsaamaan nämä mullisilmät tänne. Sitten kun on heftissä nämä kiinni tossa ja mallattaa vähän tuonne tekstan perään, niin katsotaan minkä näköiset niistä tulee. Vähän nähdään se muoto sitten paremmin. Mutta kuten siinä palametallissa jo nähtiin, ne on tämmöiset aika, lämmin vielä tuolta, aika jöötiä rauttaa 15 millistä, normaali 355, en ottanut sitä hardoksia, niin varmaan kestää. Ja tuolla on nyt aika paljon paksummin rauttaa kuin alkuperäisessä, niin tuolla pohjalla reikiä alapuolella. Ja se on tämmönen loiva kaari. Ne on nämä alkuperäiset tämmöiset aika hintelöt. Ja ne tarvikkeetkin on tämmöiset samanlaiset hintelöt. Nyt pitää vaan tuo pää tommoseen niinku vinkkeliin me joudutaan heftaa kiinni. Ja näissä alkuperäisissäkin on, niin se pää heittää niinku vähän ylös. Tuo on noin 14 astetta. Mutta mulla on näissä uusissa, tässä omassa suunnitelmassa, niin mulla on 11 asteen nyt tuo kulma täällä, niin se heittää nyt noin 11 astetta karkeasti tuota vetovarren päätä. Mulla on vähän pitemmät nämä, niin sen takia löysempi kulma mitä näissä originaaleissa. Ei muuta kuin heftiin vaan kiinni ja mallataan, niin nähdään sitten kerralla, että minkä näköistä niistä tulee. On niinku Concorde nokka alaspäin sitten tämä vetovarren, tämä ulompi pää. On kyllä melko varret. Nyt se tulee oikeinpäin. Mennään jo sekaisin noissa kulmissa.
Vähän outoa valua on kyllä tuo. Tää on melko jöötin näköinen tää vetovarsi. Teksta menee keholla pystyssä, kun läjäytetään nämä tänne roekkuun. Se on tosiaan tuolla ronka etupuolella tuo tappiloinen. Ja siksi ne pitää olla tämmönen taitettu tämä kuluma se 11-14 astetta. Ja sitten ne pitää vielä tässä vinkkelissä olla toisin kerran. Naftit nuo pallot tuonne menee. Tosiaan tuolla on nyt kaksi reikää, etumainen ja tuo takimainen, ja tällä etumaisella reijällä saa menemään nämä varret sitten niin kuin alemmas. Mulla on nyt säädettynä tähän vähän pitkähkölle, että se nyt ei ihan siinä toimi, vaan nyt se olisi siinä. Tuolta se väistää nyt sen ronkan, kun siinä on se taitus. Joo, ne on ihan hyvän näköiset nyt. Ne on nyt 3-4 senttiä, vai oliko 3 senttiä pitemmät kuin ne alkuperäiset. Pikkusen pitemmät. Ja tuohon sitten sivurajoittaja kiinni tuohon reikään tuosta noin. Ruvetaan ne tekemään heti, kun nämä on hitsattu. Tuonne alle, ronka alle se lappu ja korvakko, ja tuota otetaan sivurajoittaja tänne kiinni. Tuossa näkyy nyt tuo alkuperäinen varsi. Se on 3 senttiä tuo uusi varsi. Pitempi ja reijän silmästä silmään, niin siinä on noin 20-25 milliä on pitempi. Ja tuolla tuo nostovaren kiinnitys tapin kohta, niin se tappi on samassa kohtaa alkuperäisen kanssa. Eli tuo reikä on millilleen samassa kohtaa kuin tuo. Sen minä mitoitin siihen. Ei siinä mitään. Ruvettava nyt funtsin niitä sivurajoittajia. Saattaa olla, että pitää jommalla kummalla käyttää ehkä pyörääkin paikoillaan ja katsotaan, että se ei törmää siihen renkaaseen sitten. Niin hitsataan sitten nuo umpeen, kun on ne rajoittajat siellä hahmoteltu tuo persiiseen. Siinä on nyt se suunnitelma tämän suhteen. Eli nyt rajoittajien kimppuun ruvetaan pätkivään sitä rautamutkea, mitä ajettiin palametallista. Saahan tekstaa vähän takapyörille niin sanotusti massaa, kun pannaan tämmöistä paksusta rauhasta sinne osiin. Mutta ihan selkeästi tuo reikä tuli ainakin tälle tapille niin pikkusen liian alas. Pitänyt 5 milliä nostaa ylemmäs. Kun nelivetovalmettia kävin kahtomassa, niin nelivetovalmetissa ei ole sivurajoittajan saronapiste, niin se ei ole lähelläkään niin kuin tämän pistettä niin kuin korkeassa suunnassa. Siellä on useamman 10 milliä heitto. Se ei varmaan ihan millin päälle ole se sama linja, mutta kovin erillään se ei saa olla. Se pitää olla suurin piirtein samassa linjassa tämän tapin kanssa, mihin tämä tuleekin. Otetaanpa sitä mutterit poikkeen ja ai että, tämä onnistui tämä U-reikien teko ja nyt se on pikkuinen tämmönen säätö mulla täällä. Saapi tämän reikälinjan sääettyä tuon kanssa. Se reikälinja, niin se on aika likeellä tuota. Ei se kaukana ole. Eiköhän se toimi siellä. Sitten tuossa kun pieni etäisyys säätänyt nyt U-hahlojen takia, niin mä saan nyt sen suurin piirtein kohdalle. Nää liukkuu tosi hyvin sisäkkäin nämä putket. Siellä on se 2 millin välyys tuolla, se lonttaso, niin kyllä se sivurajoittajat vähän aina lonttaso joka suuntaan. Minimissään 45
Ja 54 on suurin piirtein maksimissaan sivurajoitteli. 9 senttiä vaan säätyy. Ei sen enempää. Läpi melko pitkä tukivara tälle ohkaiselle putkelle. Ei kerkeä lähteä vääntymään sieltä, vaikka se on ohutta 3 millin putkea. En usko, että lähtee vääntymään ainakaan. Dextan perään kytkettävillä pienillä työkoneilla. Tämä on ohu varsitelään sen verran lyhkäinen. Eli ulkoputki on se 40 senttiä. Pitäisi sen riittää. Saattaa olla vähän liian pitkäkin vielä. Eli nyt on tässä porrailu, kun tuossa ohi menne on näitä palikota sahailu, niin samalla on jo ruvennut porrailemaan reikiä ja saadaan ne saranat sinne vetovarsiin ja sinne ronka-alle. Hitsataan tuommoiseen pulttiin kiinni tuo lattarauta, eli tulee sinne ronka alle. Tämä on vielä vähän lämmin. Tuommoinen pinnapultti, härpätin. Ja sitten pitää ruveta hitsaamaan loppuun nämä kaikki haarukat. Tuossa on yksi vähän niin kuin valmiin. Tuo etupuolen haarukka, sinne tulee pultti, mutta tänne tulee hitsattuna tämmönen pinnapultti. Pitäisikö se muota meidän ottaa lähelle? Ei taho ottaa betonilattialta ihan hypätä joka kerta. Palopa ouvosti, suoraan sanon. Kai se 10 pultti on sitten semmonen, että vähän ouvosti. Kai tommonen hitsi mennyt. Siistin näköinen. Taas kehu itteni. Harvoin pystyy kehumaan mitään. Tossa kun sahhailin noita rautoja, eli noita pieniä haarukoita tai noita sivurajoitteja, näitä kiinnikkeitä ja porrailin, niin siinä tuli yhtäkkiä mieleen, että mä hitsasin alkuun tai heftasin nämä väärin. Nyt ne on korjattu. Ne piti heftata tämän kiinnitysrauvan niin kuin tuohon ulkosyrjälle. Silloin sattuu tuo reikä samaan linjaan tuon vetovarren tapin kanssa tai tuon kiinnityspisteen kanssa. Eli nyt on tuolla tuo tappilinja tismalleen samassa korossa. Ruvettapa nyt tämmämään nuo rototyypit tuohon paikalle, niin sitten pääsee miettimään, minkälaisia reikiä siihen pitää porata sitten sitä lukitustappeja varten. Nakkaan tämän tänne ensin kiinni ja nyt kun se on tuohon kylkeen heftattu tuo kiinni ja se hitsataan siihen kiinni tuo lappu, nyt kun tuohon pannaan hitsi, niin se hitsi nätisi tänne piiloon tätä ronkkaa vasten. Niin näistä tulee ihan nätit näistä rauvoista, vaikka ne on aika julman kokoiset, vaan se julmuus oikeastaan ei haittaa mitään. On vaan painoa vähän tänne taka-akseliin. Eiköhän se sen verran ole sielläkin. Ja täällä on tosiaan 16 millin reiät täällä lapussa. Tää pitää tätä pinnapulttia vähän lyhentää sitten. Tuonne ja tuo tulisi tuohon. Jätetään nyt löysälle se. Vähän tiukahko tuo reikä tossa. Siinäpä meillä on nyt sivurajoittajan rototyypit ja tosiaan kun nämä lärpättimet on nyt heftattu oikeaan kohtaan tätä rautaa, niin nuo tappilinja tuolla on sama.
yläsuunnassa ja vaakasuunnassa ne tapit osuu sillä kohakkain. Ja kun tätä lähtee nostamaan tää vetovartta, jos mä jaksan yhdellä kerran nostaa, niin tuo sivurajoittajan teleskooppi ei tuossa liiku. Pikkusen se siinä soutaa totta kai, kun mulla käsikin liikkuu. Mutta jos tuo tappilinja ei ole tuolla ronkan alla tuolle sivurajoittajalle ja vetovarrelle, niin tämä lähtee soutamaan tuo teleskooppi ja se ei toimi se sivurajoittaja sitten enää. Se korjaantui onneksi tuolla, kun mä hoksasin tuossa heftata oikealle puolen tuon lapun siihen, mihin minä olin sen piirtänyt. Tuli vaan semmoinen ajatuskatkos siihen alkuun. Ja tuohan jääpi nyt piiloon tuo hitsisauma tonne ronka alle, kun tuo hitsattaa umpeen, niin se tulee ihan siistin näköinenkin vielä. Ei ole ruman näköinen rautakötystys. Se on niinku sinne tehyn näköinen. Vetovarren pääkulma näyttäisi olevan ihan hyvä. Tuolta lähtee hyvin kaartamaan tuo vetovarsi ja tässä se oikein ja sitten vähän niinku suoraan. Ja eikä se tuon lähemmäs rengasta voi mennä, kun siinä rupeaa ketju takkaa tuo vetovartta. Yläasennossa tuo sivurajoittajan korvakko tuolla osuu tuohon itse rajoittajaan ja se rajoittaa sitten yläasennossa tämän väliin. Eli siihenkin jääpi nyt se ketjuvara. Ei se tuo lähemmäksi rengasta voi enää mennä tuo vetovarsi. Niin tuo onnistui ihan hyvin tuo sivurajoittajan kiinnike tuon. Nyt ruvetaan porraa reikiä vähän tuohon rajoittajaan, tehdään rajoittajalle se tappi ja hitsataan nämä vetovarren päät kiinni, koska tämä kulma nyt näyttää olevan ihan hyvä. Tämmönenkin rauta olisi pitänyt töhöllä esilämmittää kuumaksi varmaan ja sitten vasta ruveta vetelemään. Jospa se siihen tarttuu. Tosiaan pitää noihin nakata vielä pienet täytteet, noihin pitää jännitettä vähän pienemmäksi. Niihin täytteet ja tuo meni kertatäytöllä tuo seevinki nyt tuosta umpeen. 4-valmetti kun vaihdan nuo päät, niin kun ne on melkein 25 milliä muistaakseni on niiden päitten kohdalta. Vai 20 milliä, niin niitä joutuu vähän useammin täyttelemään 0,8 langalla. Kertatäytöllä meni nyt. Ne on ihan siistin näköiset päät siinä. Viimeinen reikä. Eikä tuommoista niin kuin karkeasti 5 reiän patteria on tehnyt nyt molempiin näihin sisäputkiin ja ulkoputkissa on sitten 2 reikää. Ja tuo haaste on tuossa, kun se säätövara on 46 milliä niin kuin tarkkana mittana, mitä tuo sivurajoittaja liikkuu, eli ne on 5 senttiä, niin hyvin vaikea on tehdä riittävästi reikkiä. Pitäisi tehdä toinen reikäpatteri tuonne vähän myöhemmin, pikkusen eri rasterilla, mutta kopoltilla painetaan menee. Siinä oli reikä. Nyt päästään sovittelemaan tätä virallisesti paikoilla. Onkohan se keskellä nyt? Tommonen prikka tohon kiinni.
Siinä on osat lattialla, pitää sanoa kun meni vähän aikaa tuossa työstäessä. Yllättävän työsevä on tehdä nämä, ei nämä ihan hetkessä tapahdu, mutta tuleepa ainakin omanlaiset ja ehkä vähän halvemmat kuin kaupasta. Tuon vetäisin korvakot kiinni tämmöisellä pienellä hitsillä vaan tuosta reunasta. Pitäisi kestää hiion tuota päältä vähän niitä patteja poikkea, ei kohota tuolla alla. Voi vettä takapuolelta jos haluaa, mutta minä en meinannut vettä. Pysyy varmasti kiinni. Ei sitä repimellä siitä saa irti. Nyt on reijät ja sitten on tehty tämmöiset sivurajoitteen lukitustapit. Induktiolla kuumennettu ja väännetty ja sorvattu vähän kappeammaksi tuota nokkaa tuolta 15 tai 16 milli akselia. Taisi olla 16. Sitten on kettingit pantu tuohon kiinni. Mikillä ompelin tuommoisen sokaan tuohon varteen. Näitä nyt ei kannata vielä panna kiinni noihin rajoittajiin, kun pitää maalata. Ja ne rikat on tuolla sitä varten, että saadaan nuo kettingit sitten noihin rikkoihin kiinni. Ruvetaan sitomaan tämä tähän kiinni ja sitten mä rupean suunnittelemaan sitä mualuuta. Siinä on yksi juttu vielä tekemättä, että otanko näitä kulumia tästä vielä poikkea, mutta mä kerkeen pöläyttää ne sitten just ennen sitä maalia. Kaikki mutterit paan sitten nylokilla, mulla ei nyt ollut tarpeeksi nylokkeja, mutta tästä maaluun jälkeen niin panna nylokit vielä tänne sitten. Se on sitten joskus, kun näissä on sininen muolipää. Sormi kireyttää nyt vaan kaikki. Tuolta tuo uusi tappi. Tänne lapun ja tuon väliin laitetaan vähän alta 10 millin prikka. Tämä prikka työntää tämän rauvan niin kuin irti tuonne päin. Ja se auttaa sitten tähän törmäämisen kanssa, eli me vältetään se törmäily, kun pannaan tänne väliin vielä tämmönen 10 millin säätöprikka, niin tulee ihan hyvä tuolle. Tuo on ihan hyvä tuonne lisätä nyt. Semmoisen pienen muutoksen tuossa tein, kun hoksasin, että sen voisi tällä estää sen tänne törmäämisen. Pieni röhmä jää. Tää reikiä porannut on jäänyt pikkusen. Pannaanpa tuo tappi vaikka jonkin reikään tuohon noinkin. Sehän meni. Sitten vaan kettinkin tuo. Toinen puolikin, niin tuonne vaan tuo vähältä 10 millin rikka, niin toimii omasta mielestä tosi hyvin, kun tuossa testasin sitä äsken, niin se pitäisi olla ihan jeestä. Nyt. Sepäs on siellä. Kun tappi on tältä paikalla. Siinäpä ne olisi nyt likimään valmiille maalia vaille ja sitten pitää räläkällä tuo kulma leikkoa tosta auki ja sitten vaan tappin kettingit kiinni. Tämän puolen tapin ehkä joutuu tekemään vielä uudestaan, kun tää pikkusen enemmän hölttäsee. Tää oikea puoli, mitä tää vasen. On nuo varmasti nyt nuo sivurajoitteet paremmat kuin ne kettingit tuolla. Ja kun on paikan päällä tähän tehty, niin ne ehkä passaa sinne paljon paremmin kuin kaupasta jotkut valmiit. Ja nämä maksaa kokonaisuudessaan materiaalimielessä noin 150. Tämmöiset vetovarret pelkästään niin päitten kanssa on noin 90 pari, eli ei ole kalliit. Eli ne on jopa halvemmat kuin ne intialaiset pehmeät tarvikevarret. Uskon, että nämä ehkä voisi olla pikkusen jopa paremmat kuin ne intialaiset.
Eli tulee pikkusen halvemmaksi kuin ostaa kaupasta. Sivurajoittajat ja nuo korvakot tuonne ronka alle, niin nuo jossakin sanotaan nyt kokonaisuutena 60 huiteella, vähän pulttia päälle, niin voi pyörähtää 70 puolelle pari. Eli ei ole nekkään kovin kalliita. Eli tulee halvemmaksi oikeastaan tehdä nämä itse. Ja ne passaa nyt tänne. Jos joku haluaa hyödyntää näitä minun piirtämiä vetovarsikuvia, niin sieltä Oulun Palametallistahan ne löytyy. Saa hyödyntää niitä, saa yrittää soittaa sinne ja kysäistä rupeako ne polttelemaan vetovarsia, eiköhän ne leikkaa sieltä. Niitä saapi käyttää. Eikä siinä. Katsotaanpa vielä yksi juttu. Otan tämän tapin irti. Otan tappi pois. Ja nyt kun siinä on se 10 millin rikka tuolla, nyt kun tämä nousee ylös, niin tämä ei enää hakkaa tuonne korvakkoon. Se osuu melkein renkaaseen. Nyt se toimii tosi hyvin ja liikeratakin toimii, kun on tuolla nuo saranapisteet linjassa, niin tuo sivurajoittaja, kun se on tapissa kiinni, niin se ei yhtään ahista tuon nostoa. Se on siinä. Ei muuta kuin vaan moottorin kimppuun seuraavaksi ja kunhan saadaan ne osat sitä koneistamosta ja kansi saadaan. Jos on jossakin kuriri matkassa vissiin tulossa, niin ruvetaan moottorin kassuun. Se kannattaa tilata kanava, niin pysyy tutkalla. Se on moro.